Mun yläasteen musiikinopettaja antoi mulle 7 sen takia, että mä en osannut laulaa. Kaikille disaajille neuvotele tässä. Siksi mä tarvin nyt teidän apua. Mun biisiä Lyhyt kylmä kesää on kuunneltu 1,5 miljoonaa kertaa. Saadakseen kultalevyn biisiä pitää kuunnella 2 miljoonaa kertaa. Eli ollaan aika lähellä. Jos mun parissa tunnissa tehty biisi ylittää kultarajan, mä lupaan viedä sen kultalevyn mun yläasteen musiikin luokkaan. Ja totta kai kuvaan sen myös teille. Tilaa kanava, jos haluat nähdä se lisätä.